Kun ajatellaan historian ilmiöitä ja tapahtumia siitä näkökulmasta, että mitkä ovat vaikuttaneet merkittävällä tavalla maailmaan niin, että tämän päivän maailma olisi vaikea kuvitella ilman tätä ilmiötä, että millaiseksi se olisi kehittynyt, niin ehdottomasti yksi tällaisista seikoista on maailman siirtomaahistoria. Tällä kanavalla olen käsitellyt siirtomaa imperiumeja ja niiden historiaa useammallakin videolla, mutta tällä videolla vastaan tiiviisti mahdollisimman hyvin siihen kysymykseen, että minkä ihmeen takia siirtomaita hankittiin. Miksi näin tehtiin? Mutta aloitetaanpa tällaisella mutkat suureksi pikakelauksella siirtomaimperiumien historiasta. Tämä siirtomaiden aikakausi alkaa löytöretkien myötä ja voidaan todeta, että 1500-luku se on aikakausi, jolloin eurooppalaiset alkavat ottamaan haltuun alueita ennen kaikkea uudessa maailmassa portugalilaisten ja espanjalaisten johdolla latinalaisen Amerikan alueita otetaan laajalti haltuun. Toki 1500-luvulle tultaessa on vallotettu näitä Atlantin saaria, portugalilaiset ovat 1500-luvun loppuun mennessä perustaneet myös koko joukon tukikohtia pitkin Afrikan rannikkoseutuja ja aina sinne Persianlahdelle saakka ja Intiaan kerenneet, mutta että sellaisena suurena starttina valloituksille nimenomaan 1500-luku latinalainen Amerikka. 1600-luvulle tultaessa sen aikana globaalit kauppaverkostot on eurooppalaisten hallussa ja eurooppalaisilla alkaa olla jalansijaa aika lailla kaikkialla maailman alueella, mitä ovat vain löytöretkillä löytäneet. Toki laajoja valloituksia esimerkiksi Aasian suunnallahan eurooppalaiset eivät juuri pysty tekemään sellaista sotilaallista ja teknologista ylivoimaa, mikä oli esimerkiksi uudessa maailmassa, sellaistahan tuolla idän suunnalla ei ole. Eurooppalaiset saavat näihin vakiintuneisiin vahvoihin Aasian valtioihin nähden sotilaallis-taloudellisen ylivalta-aseman vasta teollisen vallankumouksen myötä. 1700-luku taas puolestaan jatkuu se vähittäisten valloitusten tekeminen, mutta silloin alkaa tämä Pohjois-Amerikan valloitus todenteolla, mutta myöskin britit saavat jalansia ja alkavat liittämään imperiumissa myöskin Intiaa ja siirtomaavalta leviää uusille alueille. 1800-lukuhan sehän on sitten sellaista kiivasta siirtomaavalloitusten aikaa, mutta myöskin vuosisata, jolloin ne imperiumit alkaa purkautumaan, uuden maailman valtakuntia itsenäistyy, Yhdysvallat siellä 1700-luvun puolella, 1800-luvulla sitten Portugalin ja Espanjan imperiumit alkavat nitistää natista. Samaan aikaan kuitenkin sitten on tämä kilpajuoksu Afrikkaan, joka johtaa Afrikan jakamiseen 1800-luvun loppuun mennessä suurimmalta osin. 1800-luvulla myöskin sitten eurooppalaisten jalansija Aasian suunnalla alkaa vahvistumaan ja jossain vaiheessa 1800-luvun lopulla viiva ensimmäinen maailmansota 1900-luvun alussa saavutetaan se imperiumien lakipiste ja siitä alkaa sitten vähitellen tämä dekolonisaatioprosessi, jonka sitten merkittäviä nopein vaihe on toisen maailmansodan jälkeisenä aikana ennen kaikkea 1950-luvun lopulta 1960-luvulle. Näin kolonialismihistoria nopeasti, mutta vastataanpa sitten otsikon mukaisen kysymyksen. Miksi näitä alueita ryhdyttiin valloittamaan? Aloitetaan syistä, jotka olivat monessa tilanteessa nimenomaan niitä primaarissyitä. Taloudelliset syyt, nämä olivat myöskin, mitkä laukaisivat sitten löytöretket liikkeelle, kun portugalilaiset lähtivät tekemään löytöretkiä, niin tavoitteet olivat ennen kaikkea taloudelliset. Ja näihin taloudellisiin hyötyihin usein myöskin yleisessä tietämyksessä mielletään, että tämän takia niitä siirtomaita hankittiin. Taloudellisten syiden ne pääelementit voidaan oikeastaan niputtaa viiteen. Yksi oli kyse siitä, että saatiin luonnonvaroja. Nämä luonnonvarat saattoivat olla vaikkapa kaivannaisia, mutta myöskin seutuja haltuun, joilla voitiin viljellä jotain sellaista, mitä kotopuolessa ei voitu viljellä. Tämä oli monelta osin että vahvojen imperiumien osalta tällaista niin kuin resurssien hankintaa. Vähän niin kuin tämä klassikko Civilization-pelisarja, sen pelit, miten siinä on tärkeää hankkia niitä tiettyjä luonnonvaroja käyttöön. Samalla tavalla tämä luonnonvarojen haltuunotto ja hankkiminen, tämä oli keskeisessä
roolissa. Mitä kehittyneemmäksi kuljetusteknologia meni, vakiintuneemmaksi kauppareitit, niin sen halvempaa tavaraa pystyttiin taloudellisesti kannattavalla tavalla tuomaan pidemmän matkan takaa. Toisaalta sitten samalla kun näitä valloituksia tehtiin ja myöskin tukikohtia perustettiin, vaikka sitten nämä tukikohdat eivät usein varsinaisesti kolonialismiin liittyneet, niin saatiin näitä kauppaverkostoja haltuun. Ja yksi tällainen tärkeä ero keskiajan ja uuden ajan välillä oli se, että kun keskiajalla se keskeinen taloudellisen varallisuuden perusta oli nimenomaan siinä maanhallinnassa ja siihen liittyvissä seikoissa, niin uuden ajalla kaupankäynti, kauppaverkostojen hallinta, niiden verotus ja tähän liittyvä taloudellinen aktiviteetti, nämä toivat sitä taloudellista varallisuutta. Eli tarkoitus oli myöskin sen lisäksi, että päästiin niiden luonnonvarojen äärelle ja niitä voitiin ottaa haltuun, niin myöskin voitiin ottaa haltuun kauppaverkostoja ja muodostaa tällaisia kauppaverkostoja, kun erilaiset alueet muodostivat sen kokonaisuuden. Eri alueilla voitiin tuottaa eri hyödykkeitä ja tämä sitten loi toisaalta niistä imperiumista itsestään tällaisia kauppajärjestelmiä, mutta kytki myöskin ne maailmantaloutta. Maata emämaan asukkaille monilla eurooppalaisilla valtioillahan oli, mitä voisi kutsua vähän ikävästi liikaväestöksi, eli oli sellaista väestönkasvupainetta uudella ajalla, ja se purkautui sitten siirtolaisuutena, ja hankittiin sitten sitä elintilaa. Tämä eurooppalaisten tulo sellaisilla alueilla, missä se yhdistyi, niin alkuperäisväestön määrän romahuksen niin kuin uusi maailma, niin siellähän suurilta osin korvautui sitten eurooppalaisilla ja muilla tulijoilla väestö, mutta sitten sellaiset alueet, missä nämä kulkutaudit eivät aiheuttaneet niin valtavaa tuhoa, niin eurooppalaisten vaikutus ei jossain Aasiassa tai Afrikassa juurikaan näy. Toki Afrikassa esimerkiksi nämä Portugaliin vanhat siirtomaat, Mosambik, Angola-alue, eteläisen Afrikan itä-länsi rannikolla. Siellähän portugalilainen valta alkaa juurtumaan 1500-luvulta alkaen, niin se vaikutus on niin pitkä, että vaikka tänä päivänä pienen pieni vähemmistö väestöstä on eurooppalaistaustasta siellä, niin esimerkiksi Angolasta isossa osassa väestön äidinkieli on portugalin kieli, Mosambikissa taas äidinkieli, se on vain tietyllä kaupunkialueella, mutta se portugalin kieli on siellä syrjäyttänyt tämmöisenä yleiskielenä paikalliset kielet. Eli Afrikka, missä ei tapahdu semmoista väestöromahusta niin kuin uudessa maailmassa, niin kuitenkin niillä alueilla, missä tämä siirtomaavalta kestää erityisen kauan, niin sitten tapahtuu sellaista kielellistä siirtymää. No toisaalta sitten myöskin tärkeää oli tämä työvoima ja markkinat, eli kun ne kauppaverkostot kehittyivät, niin myöskin emämaiden taloudellinen tuotanto, sitä voitiin viedä sitten näihin. Mitä isompi maa oli, niin se enemmän niitä omia markkinoita oli. Huomioarvoisa se, että uuden ajan alkupuolella ensimmäisenä vuosisatoinahan valtiot toteuttaa hyvin protektionistista politiikkaa, eli tulleilla suojataan sitä omaa taloutta, jolloin niitä helppoja vieraita markkinoita ei niin kuin ollut olemassakaan, jolloin se siirtomaa-imperiumi myös tarkoitti sille omalle tuotannolle asiakkaita. Toisaalta sitten kyse oli myöskin sitä työvoimasta, eli teollisen vallankumouksen saakkahan taloudellisen voiman ihan perusta oli se, että paljonko niitä tekeviä käsiä oikein on ja mitä enemmän on, niin sen vahvempi oltiin taloudellisesti, mutta edelleenkin teollisen vallankumouksen aikanakin sitä työvoimaa tarvittiin, mutta monestihan se toimi ja tyypillisesti toimi sillä tavalla, että siirtomaiden rooli oli tuottaa raaka-aineita tämmöistä raaka-aineintensiivisessä taloudessa toimia, jota sitten se emämaan teollisuus hyödynsi, jota sitten myytiin koko imperiumin alueelle ja muuallekin, ja suurimmat hyödyt sitten tyypillisesti valuivat sitten nimenomaan sinne emämaahan. Toinen syiden ryhmä on tämmöiset, mitä voisi kutsua niin idealistisiksi syiksi, mitkä eivät ole pragmaattisia, käytännöllisiä, vaan tämmöisiä aatteellisia ja ideologisia. Näistä kolme on ylitse muiden. Ihan sieltä löytöretkistä alkaen, uuden maailman valloituksen ensimetreistä alkaen, niin joillessakin tapauksissa ja erityisesti joillekin yksilöille, jotka näitä valloituksia johtivat ja jotka lähtivät myöskin sitten näille merentakaisille maille, niin kristiuskon levittäminen. Ihan usein tämmöinen vilpitön halukin pelastaa sieluja sitten oikean uskon piiriin ja levittää sitä kristinuskoa. Tosin huomautan tässä myöskin se, että tietysti kristinuskoa käytettiin myös oikeuttamaan näitä valloituksia. Eli nämä saattavat olla yhtä aikaa totta, että taloudelliset ja tällaiset reaalipoliittiset syyt olivat se todellinen syy,
sitten se moraalinen oikeutus haettiin kristinuskosta, mutta se saattoi kuitenkin olla osalle näistä aivan vilpittömästi se halu pelastaa sieluja helvetiltä ja levittää sitten oikea uskoa. Toinen sitten on tämä tämmöinen valkoisen miehen taakka. Tämähän tulee Kiplingin runosta, joka itse asiassa kritisoi imperialismia ja kolonialismia ja esitti sen tämmöisen vähän naurettavanakin hommana, mutta ilmauksena on hyvä ajatus tällaisesta, että eurooppalaisilla on tämmöinen sivistystehtävä ja velvollisuus niin kuin sivistää raakalaiskansat ja tuo lopettaa siellä sodat, orjuus ja barbaria. Ja itse asiassa sen takia ne valloitukset on ihan ok ja oikeutettuja, koska sehän on itse asiassa mitä eurooppalaiset tekevät työtä muiden puolesta ja näin, että ja siinä esimerkiksi tietysti vähän sitten hyödytään taloudellisesti. Ja kolmantena sitten oli tämä tällainen, niin mikä nousi tällaisesta eurooppalaisesta supremasismista, että itse asiassa se kyky tehdä niitä valloituksia tuo sen oikeutuksen, kun darwinismi niin muuntautuu yhteiskunnallisessa ajattelussa sosiaalidarwinismiksi, niin vahvistui ajatukset 1800-luvulla siitä, että niin kuin on vain ok, että nämä noin ikään kuin primitiivisemmät kulttuurit tuhoutuvat ja sulautuvat. Ne ei sinänsä siis, siihen ei alkuvaiheessa tyypillisesti sinänsä sisältynyt mitään rodullisia ajatuksia, vaan että eurooppalainen sivilisaatio on ylivertainen, se leviää sitten muualle ja muut omaksuvat paremman sivilisaation ja eurooppalaisilla on oikeus tähän, mutta 1800-luvulta alkaa hänen erityisesti, mutta niitä ensimmäisiä välähdyksiä nähdään jo aikaisemminkin. Nämä kytkeytyy sitten tämmöiseen nousevaan rasistiseen ajatteluun, jolloin se oikeutus ei perustella enää kulttuurilla ja sillä, että muut sivistetään ja tuodaan se eurooppalainen kulttuuri, vaan syntyy niitä ajatuksia siitä, että eurooppalaiset on itse asiassa ylivertaisia rodullisesti ja kulttuurisesti ja niin edelleen, jolloin eurooppalaisilla on oikeus vallottaa niitä alueita ja alistaa muut. Ja sitten vähän riippuu, että keneltä kysytään, niin mikä se sitten alkuperäisväestön rooli siinä hommassa on. Mutta siis tämmöisiä ideologisia aatteellisia syitä, missä osa voi pitää tämmöisinä sinänsä ihan vilpittöminä, osa tämmöisinä tekopyhinä kilvenkiillotuksina ja osa sitten ideologisesti vähintäänkin äärimmäisen arveluttavina ja supremasistisina ja nykynäkökulmasta katsottuna rasistisina ajatuksina. Mutta huomioarvoissa on se, että kun 1800-luvulla sitten näitä siirtomaanvalloituksia tehtiin ja silloin syntyi tämä käsite valkoisen miehen taakka, joka tosiaan on siis kolonialismia vastustavasta, kritisoivasta ja vähän irvailevastakin runosta, niin tämä valkoisen miehen taakka kyllä sen tekopyhyyden läpi nähtiin sitten jo 1800-luvulla. Ja huomioarvoissa on se, että vaikka 1800-luku oli vuosisata, jolloin eurooppalaiset saavuttivat sen tietyllä tavalla lakipisteen että imperiumien osalta, niin se oli myös vuosisata, milloin heräsi se vastustus siihen, että tämä ei ole moraalisesti oikein eikä toivottavaa tämä tällainen 1800-luvun alussahan niin kuin eurooppalaisista valtioista Iso-Britannia vastusti orjuutta ja kävi ihan konkreettisesti sotaa kansainvälistä orjakauppaa vasta. Alkoi tällaiset niin kuin havahtumiset, mikä toki tämä orjuuden vastustus ei johtanut siihen imperiumien oikeutuksen kyseenalaistamiseen sinänsä, mutta 1800-luvulla vahvistuu nämä ajatukset siitä, että tämä ei ole ehkä ihan oikein. Kolmas syynippu oli sitten se, että nämä valtiot kilpailivat keskenään ja tästä siirtomaiden hankkimisesta tuli tärkeä osa tätä suurvaltakilpailua ja kansainvälistä politiikkaa. Siirtomaiden valloituksen historia tosiaan alkaa sieltä löytöretkien myötä uudelle ajalle tultaessa, mutta tämä suurvaltakilpailu, missä siirtomaiden valloitus on niin kuin avainroolissa, no alkuvaiheessa siinä dominoivat nimenomaan Portugalia ja Espanja ja muut tulevat sitten vähän myöhemmin siihen peliin mukaan, mutta huomioarvoissa on se, että 1700-luvullahan eurooppalaisten valtioiden välinen kilpailu kääntyy merille ja meren takaisiin maihin. 1600-lukuhan oli ollut erittäin verinen vuosisata Euroopassa. 30-vuotinen sota raunioitti laajoja alueita Keski- ja Itä-Euroopassa. Kilpailu siirtyy sinne merille. Ja tässä kun niitä valloituksia ryhdetään tekemään, niin näistä tulee myöskin semmoisia arvovaltasyitä, suurvallan statussymboleja. Tästä semmoinen hyvä esimerkki, mutta ei ainoa, on se, että kun 1800-luvun puolenvälin jälkeenhän ja siihen mennessä niin kuin suuri osa maailmasta on jo jaettu, se kuuluu johonkin suurvaltaimperiumiin tai on kuulunut siihen itsenäistynyt, niin kuin vaikkapa Yhdysvallat tai Brasilia, tai sitten ne on tällaisia kyllin vahvoja valtioita, jotka ovat kyenneet pitämään itsensä imperiumin ulkopuolella, Kiina, Iran,
Ottomaanin valtakunta esimerkiksi, niin Saksa, kun se yhdistyy 1870-luvulla ja niin sitten vähän myöhemmässä vaiheessa niin kun alkaa havitella suurvalta-asemaa, niin Saksahan lähtee hankkimaan siirtomaita, ja se ihan ääneen sanottukin syy sille on hyvin keskeisesti se, että niitä niin kun pitää olla ja pitää saada, koska ne on tämmöisiä statussymboleja. Taloudellisestihan itse asiassa suurin osa siirtomaista oli sellaisia, että ne ei ollut emämaille kannattavia. Niiden hallinta, kehittäminen, teollistaminen, mihin pisteeseen sitä nyt oltiinkaan valmiita tekemään, sotilaallinen kontrollointi, puolustaminen ja muut, ne oli niin kallista puuhaa, että vaan nämä kaikkein merkittävimmät siirtomaat oli sellaisia, että emämaalle niistä oli niin taloudellisesti nettohyöty. Mutta ne oli arvovaltasyitä, kilpailumaiden välillä, suurvallan tämmöisiä statussymboleja, mutta myöskin sitten tämä kilpailun resursseista, mitenkä niin kuin niiden perässä mentiin ja haluttiin hallita niitä kauppareittejä. Toisaalta sitten valtioiden välisen kilpailun kytkeytyi se, että näitä strategisia alueita sitten otettiin haltuun keskeisten reittien osalta. 1500-1600-luku, osin 1700-luku oli sellaista, että ei sen aikaisilla laivoilla niin yhtäjaksoisesti voitu aivan valtavan pitkiä matkoja purjehtia, niin semmoinen tukikohtaverkosto oli keskeisessä roolissa tässä. Samalla myöskin sitten tietyt sijainnit oli sellaisia, että niillä oli merkitystä kauppaverkostojen hallinnan näkökulmasta, mutta myöskin niin kuin sotilaallisesti. Ja jokainen suurvalta, joka lähti sitten tähän kilpailuun mukaan ja ylipäätään pyrki suurvallaksi, niin joutui miettimään sitä tilannetta myös sen kautta, että jos he eivät lähde tekemään valloituksia ja levittäytymään, niin joku muu sitten tulee ja joku muu saa niitä maineen ja kunnian uusia alamaisia ja niin edelleen. Afrikan jakohan sitten, kun se 1800-luvulla tapahtuu, niin tämähän oli niin kuin hyvin keskeisessä roolissa, että miten se niin kuin Afrikka niin kuin päättyy eurooppalaisten haltuun lähestulkoon kokonaan, niin on se, että niin kuin nämä valtiot kilpailevat siitä ja näkee sen, että jos sinne jää niitä tyhjiä länttejä, jossa ei siis eurooppalaista ole, niin joku muu sinne menee, jos me emme mene. Toisaalta sitten siellä, missä oli vahvempia valtioita, niin tämähän antoi liikkumavaraa, eli esimerkiksi yksi, mutta ei ainoa syy sille, miksi Irania ei pystytty vallottaa, oli se, että Iran tasapaino oli Venäjän, joka työntyi siltä pohjoisesta ja vallotti Iranilta Kaukasuksen alueita, nykyisen Armenian, Georgian suunnan alueita, Dagestan, Ingushetia, nykyisen Venäjän alueella vallotettiin Iranilta, niin Iran tasapaino oli tämän niin Britti-imperiumin ja Venäjän välillä ja pystyi peluttamaan näitä toisiaan vähän vastakkain ja nojaamaan toiseen silloin, kun toinen oli kävi liian tuttavalliseksi. Kiina oli taas niin vahva, että vaikka Kiinan kimpussa oli melko lailla kaikki, jotka vaan siihen kykeni, mukaan lukien siirtomaakisaa myöhäisessä vaiheessa lähtenyt Japani, niin Kiina oli taas niin valtava valtio, niin rikas ja väkirikas, että nämä eurooppalaiset tajusivat, että jos joku nappaa ton, niin siinä on semmoinen kruununjalokivi toiselle siirtomaaimperiumille, että me ei voida sen sallia tapahtuvan, joten tämä ulkovaltojen kilpailu ja vääntö jätti Kiinalle sen liikkumavaran, minkä myötä ne sitten vältti tämän silpoutumisen ja valloitukset laajassa mittakaavassa, vaikka siellä sitten pieniä myönnytyksiä tehtiinkin ja tiettyjä alueita sitten joutuivat antamaan näille siirtomaavalloille käyttöön. Mutta siis valtioiden välinen kilpailu ajoi tätä eteenpäin ja se, että näitä siirtomaita haluttiin ja toisaalta sitten pelättiin, että jos me emme siitä etene sitten, niin joku muu sitten homman hoitaa. Nämä olivat pääsyitä yksinkertaistaen sille, että miksi niitä siirtomaita hankittiin. Listaa voisi toki täydentää monellakin kohdalla, mutta jos pitäydytään näin yleisissä päälinjauksissa, niin tämä on tulkintani tilanteesta. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa on taas aihepiiriä sivuavia videoita ja laittakaa kanavaa seurantaan. Ja jos tosiaan jotain sellaisia aihepiirejä on, mitä voisi täällä käsitellä, niin ehdotukset kommenttisektorilla ovat enemmän kuin tervetulleita.